No niin, se on Joonas, terve. Mä otan teidät mukaan nyt tonne säpämatsiin. Katsotaan miten mies jaksaa, katsotaan tuleeko pisteitä. Tosiaan, mä odotan oikeastaan mielenkiinnolla. Siitä on tosi pitkä aika, kun mä oon ollut viimeksi niin kuin mailan varressa. Niin tää on itse asiassa ihan hauska kokeilu. Meikä dikkaa pallopeleistä. Niin en mä tiedä. Mun on tarkoitus pistää niinku pari dösää niinku tonne noin maaliin. Pari maalia tehdä, pari syöttöä, muutama kikka. Yksi jalkakikka on pakko heittää, katsotaan saadaanko videolle. Mutta ei mitään hei. Mennään katselemaan mikä meininki. Ei alko 2-0 takeis. Eka erä pelattu. Meikäläinen ihan rikki. Pari paikkaa, pari kaatumista. Kysy vaan onninen, että kunto on niin tällä hetkellä vielä. Mut hei, tästä noustaan. Pelit on pelattu. Takki tuli 7 maalia vastustajalla, 5 maalia meillä. Täytyy sanoa, että niinku tommonen nopeatempoinen urheilu, niin ei oo ihan vielä tikis. Ei jaksanut. Jalat on hapoilla. Mutta oli semmonen hyvä testi kuitenkin. Nähdään, mitä niinku viikon aikana. Et kyllä se niinku joku pohjakunto on, mutta kyllä se olokin on kyllä nyt tällä hetkellä niin aika painostava. Semmonen jalat on tosiaan hapoilla. Kroppa ei ihan palaudu niin nopeasti kuin haluaisi. Ja täällä keuhko-osastolla niin on vähän semmoista tuntee, että ei niinku ihan ole tikis. Mutta toisaalta tää on toinen viikko. Ei voi odottaakaan mitään ihmeitä. Mut silti niin ihan täysin tyytyväinen, että jakso painaa ton niinku 1,5 tuntia tossa. Mua vähän jännittää. Mulla on ollut vähän vaikeuksia niinku reiseen kanssa, mutta toivottavasti ne kestää, toivottavasti pää kestää. Ja sen jälkeen kun spinning on tehty ja se on tunti takana, niin sen jälkeen venytellään. Mut ei mitään, siirrytään sisälle, katsotaan miten edetään ja tulkaa mukaan tähän matkaan. Joo. Mitä sä pääsit tänne? No ei, siinä sattui tulee joku ulos just niinku samalla. Niin, mä livahdin, mä ajattelin, että kukaan ei nähnyt. Joonas kuvasi semmoista niinku netti-tv-sarjaa, mutta siihen ei tule ketään muita. Mä ilmoitin sitä päiville ja... Tunnit on takana ja itse asiassa mun täytyy sanoa, että mulla on niinku sellainen maailman vallottaja fiilis. Siis mulla on ihan äärettömän hyvä fiilis. Ja
mä haluan kiittää isosti Katria hyvistä tunneista. Ja mä luulen, että mä olisin niinku aivan dead after this, mutta siis jostain syystä mulla on nyt niinku useampi päivä, jalat aivan tukossa, siellä on jotain kuonaa. Kaikki, all gone. Mulla on niinku sellainen salsatunteja voisi mennä vetää, tiiäks? Nyt on lantio niin liikkuu. Eli tänään tehtiin tosiaan niinku spinningi, se oli 55 minuutin. Joo, syketunti, eli vauhtikestävyysalueen tunti. Ei todellakaan mikään kevyt tunti. Ja täytyy sanoa, että en niin kuin ehkä välttämättä täysin ensikertalaiselle suosittelisi tätä tuntia, mutta toisaalta Joonas itse halusi tulla ja mä sitten yritin kyllä siinä ohjata, että totta kai niin kuin tekniikassa on pikkusen petrattavaa, mutta muuten niin kuin mun mielestä niin sä jaksoit ihan tosi hyvin ja ihan tosi hyvällä tsempillä ja asenteella. Kaikki veti. Ja olo on kyllä hyvä. Ja itse spinning jälkeen niin mä en vielä venyttele tänne. Ja tuntuu, että niinku liikkuvuuskin on ihan ok. Joo. Ei tässä mitään. Ehkä mä oon... Niin, joo. Ei tässä mitään hei. Ehkä sä oot valmis. Niin, me voidaan... Tää oli nyt 3 viikon prokki. Joo! Että tää loppu nyt sitten tähän. Joonas on nyt sitten... Kunnossa. Saavuttanut lakipisteen tässä meidän kuntoprojektissa. Että... Joo. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin. Joo, mä voisin lähteä nyt kotiin syömään, että miehelle terkkuja laita pihvit paistuu. Mulla on nimittäin ihan jäätävä nälkä. Mä lähden mäkkäriin. Ei mitään. Me jatketaan. Kiva, että olitte matkaan mukaan. Moi!